No niin, nyt jatkuisi Granny Pro. Paikassa missä ollaankin, niin mä oon saanut päivityksen. Ja mä halusin katsoa vähän, että mitä kaikkea tää on tullut ja mitä täällä on ja mystistä. Joten mä uskon, että tää on saanut päivityksen tää peli ihan jokunen aika sitten. Mä en tykkää siitä, että tää paikka näyttää säkkipimeältä. Mä tein jotain kai. Mä löysin pitkit. Oh my god, se tuli tonne huoneeseen. Jes, mulla on kohta ulko-ovi auki. Tää on maailman paras RNG hetkeen. Ei. Miksi mä houkuttelen Grannyä tänne koko ajan? Pystytkö se selittää? Älä. Älä ikinä. Yes! Weponki! Oh my god! Oh no, mitä mun pitää? Oi. Okei, hyvä, että mä en kaatanut tossa noita laatikoita, koska jos mä olisin kaatanut ne, sit se ois kuullut sen. Ja missäkään kohtaa sä meet siellä ylhäällä? Mä en edes kauheasti tykkää tästä paikasta. Älä tule. Mitä sä huijasit mua taas, et sä avaat sen oven ja tuut tänne huoneeseen? Hah! Ei kuule onnistu. Jes. 1 minuutin poissa pelistä, voi morjens. Tämä on semi-pelottavaa. Hyi vitsi, toi sun pesäpallomailla näyttää pelottavalta. Miksi sä myit näin paljon? Ei se heräs. Oh no. Mä en kuule enää ääniä, mut se heräs varmaan ehkä... Okei, se herää kellarissa. Tai se herää kellarista. Se herää sieltä. Siis se ei herää siellä paikassa, missä on se auto, vaan se herää siellä, missä on se valokuva ja se ei weapon-key, kun safe key -laatikko. Niin se herää sieltä. Sieltä herää. Joo, mä todellakin pelaan sunkaan piilosta. Älä tulla. Mä ehdin. Ja 1 minuutin poissa taas. Voi jukuran pujut. Me pudotaan sut tästä, katsotaan mitä tapahtuu. Miksei mene? Tippu! Nauraa! Okei, mä ammun tuolta noi ihmejutut. Okei, ruuimeisseli ja... Mitä taulut? Mitä? Tuolla ei ollut mitään. Mikro on tyhjä. What? Siis miksi noi on tyhjä? Mikä järki noissa on?
Koska niissä joka paikoissa pitäisi olla juttuja. Ja ne on tyhjä. Mä tein äänen. Niin kaikissa paikoissa pitäisi olla niitä juttuja. Ne on tyhjiä. Ärsyttävää. Mitäs täältä tulee? Padlocki siihen ulko-oveen, koska mä lähden ovesta. Mä unohdin, että tässä pelissä on näitä ihania mainoksia. Jipi, Jipi. arvelkeelti sen silppulin. En tiedä. Mistä mä sitä valaa nyt tulee? Ovista ja ikkunoista? Pentti. Nee. Niin. Siis mä unohdin äsken, että tässä pelissä on näitä ihania mainoksia. No niin, tule sieltä, sä oot hidas. No niin, nyt se tulee, mä kuulen sen askeleet. Joo, menen tänne. Miten se lähtee takaisin? No, mä tein näin. Okei, mä tipusin sen avaimen siihen. Mitä noi taulut liikkuu tuo itsestään? What? Siis mä en tajua mitä tässä päivityksessä tuli, mä en edes... Koska mä en kauheasti tykkää tästä paikasta. Ui kauhea, mikä tuo oli? Mä en ollut edes varautunut tuohon. Mikä tuolla oli joku lihanpala? What? Älä naura mulle. Mikä sä semmoista hihihihihihi. Mä en edes osaa tollaista tyhmää naurua. Hei, mulla on safe key. Oh my god. Mikä toi huone on? No niin, mä jäin sitten tähän kiinni. Mitäs täällä on? Master Key. No niin, nyt se tulee. No seison nyt siellä sitten. Pääsen vielä pakoon. Siis toi on 8. Ei oo, mikä toi huone on? Siellä oli ihan palat joku. Et kuule nää. Sä oot ihan eri puolella, niin sä et voi silloin nähdä. Ettäs tiedät. Oh no. Mulla on nyt Granny Vasara, enkä pelkää käyttää sitä. Hei, mähän voisin tehdä sillä, että mä laitan tuon Vasaran sun naaman eteen, kun sä yrität lyödä meistä vai sille Mut se on turhaa. Koska mä tiedän, ettei se tuu onnistumaan. Sä seuraat. Mulla on ulkovi vihreillä valoilla, eli mä en pääse 9, 10. Granny meni siitä taas. Ja se on 1 minuutin aina täällä pois. Joku vaikea osasto. Mutta ei ole extreme. Koska Granny on niin vaikea ampua extremillä. Mä en osaa extremillä pelata, kun sitten silleen... Ja siinä meni sit mun pelaaminen extremillä. Joken tosi ei joku mä vihaan näitä kausuja kun näihin jää kiinni. Voi mummu. Joo, äkkiä kaappiin piiloon.
Joo, mikä toi ääni on? Granny, mä en kestä tässä kaapissa oloa. I see you. Et kuule nää. Mä tiedän, että sä oot siellä vessassa tällä hetkellä, niin sä et voi nähdä sinne vessaan. No niin, sä oot siellä ylhäällä. Ja missäkään kohti sä meet siellä oh. Se on just tossa oh. Do you want to play hide and seek? Miten sä vielä puhut, kun sä oot nukkunut? Sä oot nukkumassa. Nukuit ja sä vaan... We want to play hide and seek. Oho, tää on tosi pelottavaa. Mä pääsen aina ovesta pakoon. Tai mun on pakko lähteä ovesta. Ihan pakko. Koska, oh my god. Okei, nyt mä lähden ovesta ihan just. Joo, nyt mä teen koko ajan ääniä. Oh. No, se tulee. No, Jenny, no. Ei, lattia narahti. No niin, nyt se seuraa mua. Oh, mikä toi ääni oli? Minä en tiedä. Mä oon tässä ja katso mitä... No niin, mä oon... Jes. Ei sä näytät niin pelottavaa. No Karu, nyt sit oikeesti ovea päin. Mitä mun pitää vasaroida? Noniin. Neitsi on open. Yeah. Granny, hasta la vista. Granny, hasta la vista. Granny, ei tule ikävää. Noniin, mä lähden. Granny, miten jos se niin lähtis autolla? Noniin, hasta la vista. Mitä sä just heräsit? Noniin, nyt mä lähden Granny ulosta silleen boom. Jee! Ai mortta hieruu! Ui vitsi mä säikähin kun se tuli tohon. No tällainen oli uusi päivitys, mä en tiedä, sit siinä lukee end. Eikä näin.